spaljoit tulossa? Ai vitsi, miten kivaa yllätys tuo paljon. Spaljoit tulossa? Minä aina haaveillut, että pääsisin kokeilemaan. Paljon ei tule. Vaikea kuvitella, että tänään on se päivä, että pääsen kokeilemaan paljon. Ilkka, se paljon ei tule. Mä unohdin vahvistaa sen varauksen. Hei. Hei, ei nyt itketä. Hei, ei nyt hätäänyt. Ehkä tämä voi vielä jotenkin pelastaa. Me voidaan vielä ratkaista tämä tilanne jotenkin. Me voidaan mennä vaikka rautakauppaan ostaa joku iso roskapönttö ja täyttää se vedellä. Ei se ole sama asia. No sit keksitään jotain muuta. Nyt ei luovuteta. Minä luovutin jo. Ei luovuteta nyt. Minä luovutin jo! Ei, nyt ei luovuteta. Kyllä minä luovutin jo! Ei tässä enää mitään tehtävissä! Ellei sitten soiteta minun veljelle. Onko sun veljellä paljon? No on sillä varmaan 200 paljon. Miksi? Koska se on paljon yrittäjä.